Tuo tuli joku mörkö. Immu ei saa unohtaa. Mä oon ollut Jujuks-grupin miehiä. Mä oon voittanut sentään Suomen mestaruksia tähän kiskaan. Ylilyöntistudio on taas tien päällä. Meillä oli tarkoitus mennä ulos kuvaamaan tuohon eläintarhan kentälle loikka treenejä, mutta sää on niin kurja, niin siellä ei vitti kameroilla ja gimbaleilla sekoilla kukkosmyrskyä on luvattu. Tehdään sitten jotain muuta. Tänään meillä on ohjelmassa vierailua koko kansan gangsterin Mika Ilmeenin YouTube-kanavalla. Sinne ollaan nyt matkalla ja sitten mennään Jannekaan vähän katsoa leluja aikuisten lelukauppaan, eli kameraliikkeeseen. Valitettavasti jo edesmennyt Green Bake leipomo. Sieltä sai Suomen tai ehkä maailman parhaat kroisantit. Ne voiteli sekä niveliä että verisuonia. Valitettavasti niitä ei ole enää tarjolla. Mutta jos joku tietää, missä tarjista saa oikein hyviä kroisantteja, niin saa ilmoittaa. Aika hienot tapetit, hei. Ollaan tultu Helsinkiin Salmisaaren kaappelitehtaalle ja tosiaan yksi Suomen kamppailupyhätöistä, Auvo Niinikedon Helsingin Jujutsu-klubi. Tää on tänään meidän kulissina. Ja täältä on paljon muistoja. Ekan kerran kävelin tosta ovesta sisään vuonna 90 tai 91. Ja täällä on tullut sitten käytyä aina silloin tällä reenailemassa ja toki Helsinki on pieni paikka, niin täällä sitten on tutustunut Aveen ja kaikki muihinkin Jujutsu-klubin porukoihin. Ja kyllä tää tuoksu ja haju ja fiilis, tää on ihan omanlaisensa. Ja mä luulen, että nyt kun on juhannuspyhät, niin Ave ei nähdä, mutta aina siellä, täällähän se Ave pörrää, että tänne tulee, niin yleensä Avelle voi käydä heittää femmat. Minä vuonna sä oot tullut Jujutsu-klubille? Silloin ihan, mä en muista niitä vuosia, mutta kun mähän jäin silleen niinku edustaa kehäkarhuja. Ja Jusan seuraa Järvenpäässä. Joo. Mä en saanut sanottua sitä Jusalle, että mä haluaisin siirtyä tänne. Mutta sit se on tietysti hirveän epäreilu niin kuin tältä porukkaa kohtaan, että mä reenaan teidän kanssa kimpas, mutta mä edustan jotain hevonkuusen seuraa. Niin sit mä vaihdoin tänne. Mä halusin olla lojaali sille ryhmälle, kenen kanssa mä oon. Ja tämähän on kuitenkin Helsingin kaapelitehdas on mihin tuli Allianz BJJ:kin. Yksi semmoinen niin brassijutsu on vapaattu, on kuitenkin Suomen semmosia pioneerimestoja. Hei, Ave oli vahvasti mukana kuin potkunyrkkeily. No, toki, eli tuo jutsu tietenkin, niin. mutta kun puhutaan vapaattelusta, niin myös se on ollut. Ja brassijutsu on, vaikka enää brassijutsu ei ole niin iso synonyymi Helsingin jujutsuklubin kanssa, niin se on kuitenkin silloin brassijutsun räjähdyksen kannalta ollut merkittävässä roolissa. On kaikki Fabio Gruselli, Desvihat, kaikki nämä tuli tätä kautta. Hmm. Kyllä. Hieno mesta. Niin ja sitten siitä ryhmästä, hei, ketä tuossa jumppaili, niin rouvalit kaikki, niillä on omat salit ja mustiivöit kaikkia. Aika harva, tai itse asiassa aika moni immun tunteva, niin on nähnyt tämän yhden ottelun Hollannissa, missä valitettavasti tappion karvasta kalkkia sulle syötti hollantilainen Melvin Manhoff, mut miten se matsi tapahtui? Se on itse asiassa Ave järkkäs mut sinne. Mä olin ihan tietysti revaukinen jätkä, että olisi kiva mennä ottaa matsia. Ave sanoi, no hei, hän maksaa sun viulut, että meet sinne vaan. Siis matsina ihan järjetön. Melvinhän on 100 kertaa kovempi jätkä kuin mä ja siitä olisi pitänyt ehdottomasti kieltäytyä, mutta mä en lähtenyt sinne ottaa Melviniä vastaan, vaan sen piti olla semmoinen englantilainen thai-nyrkkeijä, minkä mä kyllä ajattelin, että kyllä mä sen niin kuin kippaan, mutta sitten se vaihtui siellä paikan päällä Melviniksi, mutta sitten se on niin urpo semmoinen, että joo, no mennään sitten vaan, ei kai tässä mitään, ja unihan siitä tuli, kun Melvin kippas, mutta mä en oikein usko, että suomalaisista löytyisi ihan tänä päivänäkään sinne vastusta. Se oli todella hurja jätkä. Mikä hei oli fiilis? Kuitenkin se on ollut jo internet-aikaa, että säkin oot sitten tiennyt, että mikä kaveri se Melvin Manhoff, kun sä katsot, että hei, se on tuolla toisella puolella.
kehää, niin, niin minkälaisella tunnelmalla tuollaiseen matsiin lähdetään, kun tiedät oikeasti, me lähdetään takamatkalta? Se oli aika hieno show. Remi Bonjanski otti pääottelun siinä illassa, se oli Showtimein ilta. Bonjanskihan oli K1-mestari. Just näin, joo. No joka tapauksessa se tuli semmoisessa pakkopaidassa kehään. Se oli ihan makeen näköinen ja sit se niinku riuhtoi itsensä irti. En mä siinäkään vielä. Mä olin vaan, että no mennään nyt sitten. Siellä oli ensinnäkin siellä oli semmoinen 5 sekunnin mattosääntö. Että sulla pitäisi olla lopetus heti kiinni tai näin. Ei, eli jos sä saat ottelun mattoon, niin sulla on 5 sekuntia aikaa hyödyntää tai sit jatketaan pystyyn. Just näin. Se on niinku pystyyn vaparista. Että jos sä oot tosi passiivinen, niin se nostetaan pystyyn. Semmoiset ne säännöt oli, en mä ois voinut sitä voittaa. mut sit tiiätkö, kun se Melvin aloitti liikkuu, kun se vittu pyörii kahdeksikkoa sun ympäri, niin sit niinku se avattu, nyt mä oon kusessa. No. Mut siitä ei jäänyt kuitenkaan terveydellisiä traumoja, ja siitä jäi nyt tällä kertaa aivan mieletön tarina, mitä on voitu kertaa ja katsoa ja naureskella, mut ei sattunut kuitenkaan pahemmin. Mulle ei sattunut, tiiätkö, mitään. Musta ei ollut edes mustelmaa. Se koukku osuu niin leuan kärkeen, että mä otan siitä unet. Sitten se semmoinen turhautuminen tuleekin. Mitä tapahtuu? Kun ei ole missään mitään kyljystä, tiedätkö? Hei, yhtä muistoa rikkaampana. Kun mä menin sitä ottelupalkkioa hakemaan, niin se oli tämmöinen neuvottelupöytä, mikä oli ihan täynnä käteistä. Ja siitä Simon Ruits nappasi sulle. Mä sain 9 000 siitä. Oho! Se oli aika kova ottelupalkkio siitä. Se on tosi paljon, se on tosi paljon. Ja sulle ei varmaan jäänyt mitään hampaankoloa tämän paikan omistajan angelmasta. Ei, mä en tiedä. Ave on bisnesmies, mä en tiedä mitä hän on siitä tiennyt. Päivän ensimmäiset rupattelut on saatu purkkiin. Käytiin lounaalla ja nyt tässä mietitään, että onko juhannus tulossa, kun sataa tolleen vettä, mutta kenties tuolla Lahden toisella puolella Onnellisten saarella paistaa aurinko. Mitä? Ovet lukkoon. Ei päästy kamerakauppaan, siellä vietetään juhannusta, mutta me jatketaan sitten paketointia kotona. Lähetetään pari paitaa eteenpäin. Pistetään Allu kiitoskortti vielä sinne mukaan. Siinä oli ylilöintipaita ja tää on muuten aika siisti tää Mäntykivä Aleksin fanipaita. Näistä meni Mieli ry:llä tuotot näistä paidoista, huppareista. Ne myytiin tietenkin heti loppuun. Itse ostin niitä heti läjään. Just tällaista tilannetta varten, että kun on joku, ketä niitä oikeasti tarvitsee ja ansaitsee, niin pystyy sitten lähettämään. Tää on nyt meidän seuraava agenda. Kortti vielä kyytiin ja kohti uutta omistajaa. Juhannuksen V-logi oli vähän erilainen kuin ajateltiin. Me ei päästy urkkakentälle siitä treenejä, eikä me päästy hypistelemään kameroita. Meillä oli hirveä hinku päästä sinne räiskimään ja tuhlaamaan rahaa, mutta siellä vietettiin juhannusta. Mut saatiin hirmu hieno setti Imun vierailusta. Se on katsottavissa Imun YouTube-kanavalta. Ja sitten käytiin vielä vähän postittaa paitoja. Se oli meidän juhannus ja mies, joka on kameran takana, eli Janne, on editoinut tuossa Resolvella tämän klipin niin kuin valmiiksi. Se on kohta teillä katsottu. Se ei, mutta hyvää juhannusta kaikille.